Hyvää huomenta ja tervetuloa tähän webinaariin. Minä olen Tero-Matti Kinanen ja toimin Serionilla konsulttina. Ja tänään on tarkoituksena käydä datan hyödyntämisen kannalta asioita läpi. Eli meillä on tiivis aikataulu. Puolessa tunnissa käydään paljon asiaa läpi ja aikataulu on sen verran tiivis, että valitettavasti ei ehkä ehditä vastata kaikkiin mahdollisiin kysymyksiin, mitä kuuntelijoilta tulee tämän aikana, mutta lähettäkää toki sähköpostia, niin palaamme niihin sitten välittömästi tämän jälkeen. Lähdetään liikkeelle. Eli tällaisia kysymyksiä oli siinä kutsussa. Eli miten kerätä, hallita, hyödyntää tietoa automaattisesti, miten visualisoida tietoa, mitä näkymiä ja ratkaisuja voi rakentaa eri käyttäjäryhmille ja miten tuottaa laadukkaampia raportteja. Mä en ihan suoraan vastaa yksityiskohtaisesti näihin kysymyksiin, mutta demon kautta pyrin saamaan vastauksia näihin ja ajatuksia teille. Ja pyritään sitä kautta saamaan ihan tämmöistä käytännön hyötyä. Se on tämä lähestymistapa, miten tässä mennään eteenpäin. Eli käydään sillä tavalla, että mä kerron ensin mikä on moderni tietovarasto, sitten käytetään suurin osa ajasta Power BI-demoon. Ja lopuksi koitetaan vetää langat yhteen, että mitä tässä esitettiin. Moderni tietovarasto on meidän näkökulmasta katsottuna se on aina käsitemallipohjainen. Eli lähdetään siitä, että me kuvataan se maailma, se asiakkaan liiketoiminta kuvataan käsitemallin avulla ja kerrotaan, että mitä tietoa siellä raportoinnissa tarvitaan ja miten ne liittyy toisiinsa. Tästä on muun muassa se hyöty, että sillä tavalla siitä tulee lähdejärjestelmä riippumaton ja siihen voidaan helposti tuoda dataa sitten monista eri lähteistä, oli ne sitten omia tietojärjestelmiä tai sitten ihan ulkoisia lähteitä. Jopa big dataa pystytään tällä tavalla ihan hyvin yhdistämään siihen normaaliin oman toiminnan dataan. Sitten me uskotaan siihen, että sen täytyy olla automatisoitu. Eli kun tietovarastoja rakennetaan, niin ei kannata käyttää aikaa niiden fyysisten tietokantarakenteiden tekemiseen ja latausrakenteiden tekemiseen, vaan ne pitää syntyä automaattisesti. Eli tuosta käsitemallista pitää pystyä generoimaan koko tietovarasto Data-Vault-rakenteineen ja kaikki latausproseduurit. Sitten tänä päivänä tietovaraston täytyy toimia pilvessä tai on-premise, tietenkin täytyy olla vaihtoehtona, mutta kyllähän kun tänä päivänä se pilvikapasiteetti on niin edullista ja helppokäyttöistä, niin kannattaa harkita aina sitä, että lähdetään tekemään pilveen ratkaisua ja helposti sitten skaalataan ylöspäin, kun se kasvaa. Se on kustannustehokasta ja todella nopeata. Tietoturva on erittäin tärkeä asia. Ja kun puhutaan tietoturvasta, niin puhutaan siitä, että me aina tiedetään, kuka sitä dataa ja raportteja katselee. Ja pystytään määrittelemään hyvin tarkkaan se, että mitä näytetään. Puhutaan sen täytyy olla portaalin oikeudet, täytyy olla oikeudet niihin kansioihin. Ja täytyy myöskin, me voidaan määritellä ihan raporttikohtaisesti, kuka näkee mitäkin raportteja. Ja sen lisäksi kuutiotasolla pitää pystyä määrittelemään se, että kenelle kaikille se kuutiodata avataan. Mutta aivan viimeisellä tasolla niin rivitason suojaukset täytyy olla mahdollisia. Eli vaikka on sama raportti, niin käyttäjästä riippuen näytetään eri tietoa, riippuen siitä, mihin tietoihin käyttäjillä on oikeudet. Ja yksi tärkeä asia on sitten tämmöinen, modernin tietovaraston pitää mahdollistaa jatkuva ketterä kehittäminen. Et nyt varsinkin kun tämä sote-uudistus tässä on tulossa, ja emme oikeastaan varmaan kukaan tiedetä tällä hetkellä, mitä oikeasti tulee tapahtumaan, niin ei meidän kannata määritellä myöskään koko maailmaa valmiiksi ja koko sitä järjestelmää valmiiksi ja sitten katsoa 2 vuoden päästä, että oho, onpas maailma muuttunut. Vaan mennään askel kerrallaan ja kun se tehdään tämmöisen automatisoidun tietovaraston avulla, niin me voidaan tehdä pieni pala kerrallaan, ottaa se tuotantoon, saadaan se investointi hyötykäyttöön ja sitten tehdään lisäyksiä ja muutoksia. Ja kun se tehdään automatiikan avulla, niin meillä pysyy tosiaan kustannukset
hallussa ja saadaan koko ajan hyötyä siitä järjestelmästä. Ja ehkä viimeisenä sitten täytyy pystyä hyödyntämään modernia raportointivälineitä. Nämä on todella tehokkaita nämä Power BI-raportit. Helppo tapa visualisoida. Ja voidaan jaella raportteja laitteella kuin laitteelle melkein, että voidaan selaimella katsoa tai tabletilla tai puhelimella esimerkiksi. Et siinä on tämä tausta modernista tietovarastosta. Ja kun me lähdetään, tässä nopeasti näytän tämän kuvan vielä, eli kun me lähdetään tekemään jotakin, niin me yleensä tehdään ensin pieni pilotti, jossa tehdään sitten tämä varsinainen tämmöinen tuotos, ensimmäiset raportit, joita asiakas pääsee sitten kokeilemaan. Ja sitten se voidaan ottaa tuotantoon ja päästään tämmöisen ketterän kehittämisen mallilla eteenpäin. Se oli lyhyesti tämä kehitysmalli. Tähän voidaan palata jälkikäteen, jos tämä aiheuttaa kiinnostusta tai kysymyksiä. Ja tosiaan raportit täytyy pystyä tuottamaan tilanteen tarpeen mukaan. Meillä täytyy olla interaktiivisia visualisointeja esimerkiksi Power BI:llä, mutta kyllä siellä taulukkoraportit täytyy olla mahdollisia, että meillä varmasti tulee aina olemaan käyttäjiä, jotka haluaa Excelillä analysoida dataa, varsinkin isoja datamassoja. Niin Excel on varsin käyttökelpoinen. Sitten meillä täytyy olla mahdollisuus tuottaa perinteisiä niin sanottuja vakioraportteja, esimerkiksi Reporting Servicen avulla. Ja sitten mobiiliraportteja, että johdolle tyypillisesti halutaan helppokäyttöisiä mobiiliraportteja, että he pystyvät sitten missä tahansa katsomaan, mikä se tilanne milloinkin on. Tänään me keskitytään itse asiassa tähän interaktiiviseen raportin rakentamiseen. Ja meillä on tässä reilu parikymmentä minuuttia aikaa ja tämän aikana aion tehdä ainakin yhden Power BI-raportin ja julkaista sen tuonne Power BI-portaaliin. Ja tästä lähtee tämmöinen demo käyntiin. Tässä koko homman takana meillä on tietomalli, eli meillä on piirretty käsitemalli, tässä on tämmöinen kuvitteellinen terveysalan yritys, jolla on käyttäjä, potilaat käy, asiakkaat käy ja heille tehdään erilaisia tapahtumia, tehdään diagnooseja ja niin edelleen. Eli tässä on niin käynti ja käyntiin liittyy diagnoosia ja tapahtumaa. Ja diagnoosi sitten taas puolestaan niin liittyy ICD-10-luokituksiin ja ICD-hierarkiaan, että pystytään diagnooseja sitten mahdollisesti, jos halutaan, niin voidaan niitä katsoa. Ja työntekijät on vielä sitten täällä mallinnettu sillä tavalla, että voidaan vaikka katsoa työntekijän roolia eli ammattiryhmää ja ajatellaan niitä sillä tavalla. Ja tästä käsitemallin avulla mä olen nyt valmiiksi tehnyt sitten tietovaraston tämmöisellä meidän omalla työkalulla, eli meillä tuo samat käsitteet, mitä täällä näkyy, niin täällä meidän automaatiotyökalussa näkyy täällä, ja täällä kun me painetaan oikeaa nappulaa, niin syntyy tietovarasto. Nyt ajan säästämiseksi niin olen sen tietovaraston jo sinne perustanut, mutta se oikeasti syntyy ihan nappia painamalla. Ja jos me palvelimelta katson, niin meillä on täällä 4 tietokantaa. Meillä on DV-kanta, SA-kanta, ETL-kanta ja DV-log-kanta. Ja ne on niin staging area ja tietovarasto on tuossa ne tärkeimmät kannat. Ja täältä tietovaraston puolelta kun katsoo, niin täällä on noita käsitteitä. Tasan noita käsitemallia vastaavat käsitteet löytyy täältä. Nämä on kaikki syntynyt automaattisesti ja ne on tiedot ladattu sinne automaattisesti. Ja se mitä täällä on lisäksi tehty, niin on tehty raportointirajapinta eli faktat ja dimensiotaulut ja niitä tässä ryhdyn sitten seuraavaksi hyödyntämään. Eli avaan nyt Power BI Desktop-ohjelman ja se on tässä täysin tyhjänä. Ja lähden tästä liikkeelle. Avataan dataa täältä ja mä avaan nyt tästä tämän tietovarastoyhteyden ja lähden lataamaan dataa. Ja nyt ensimmäiseksi mä valitsen täältä faktataulun ja otetaan tuosta sitten tuo faktatapahtuma ja sen lisäksi me tarvitaan lukuisa joukko dimensioita, joista aika on varmasti tärkein. Tarvitaan aika,
Sitten me tarvitaan, varmasti me tarvitaan työntekijä, me tarvitaan ammattiryhmä ja me voitaisiin ottaa ehkä vielä työhön liittyvyys, työn vaikuttavuus. Ja sitten me tarvitaan tuo ICD-10, että me saadaan diagnoosit ja sitten me tarvitaan hierarkia. Ja nyt mä tästä lähden lataamaan tietoa. Ja tämä kestää tässä muutaman sekunnin, hetken päästä meillä on noin 1,5 miljoonaa riviä ladattuna. Hyvä. Eli tässä nyt tapahtuu niin, että se hakee sieltä tietovarastosta rivit tähän tietomalliin. Todellisessa tilanteessa me usein ehkä ei haluta tehdä tätä tietomallia tässä Power BI:ssä, vaan me tehdään kuutio, jolloin me voidaan hyödyntää sitä dataa monessa eri paikassa. Mutta tällä kertaa mennään näin. Ja sitten kun se tieto on tuonne ladattu, niin meillä syntyy tähän nämä taulut. Ja meillä on nyt faktataulun tiedot tässä. Ja se mitä mun täytyy nyt tehdä, niin mä teen tästä tämmöisen tähtimallin. Eli faktan ympärille järjestän nämä dimensiot ja liitän ne oikeisiin asioihin täällä tietomallissa. Muuten tämä raportti ei toimi. Ja se tapahtuu käytännössä näin, eli meillä on tuossa tuo aikadimensio, mä otan käynnin päivämäärän ja liitän päivän siihen. Nyt me saatiin kalenteri mukaan. Sitten me halutaan työntekijätieto liittää tuohon, niin me saadaan se tuosta työntekijädimensiosta. Ja itse asiassa meillä on ammattiryhmä täällä, joka ei liity suoraan tuohon meidän faktaan, vaan se liittyy tähän työntekijädimensioon. Ja me saadaan se tuosta kiinni näin. Eli tästä niin kuin tähtimallin sijaan, niin tästä tuli nyt sitten lumihiutalen malli, koska tässä on kaksi peräkkäistä dimensiota. Työhön liittyvyys me yhdistetään tuosta noin. Sitten me yhdistetään työn vaikuttavuus näin. Ja sitten me tarvitaan vielä tuo ICD, eli diagnoosikoodit on tuossa, ja sitten me tarvitaan vielä hierarkia sille, ja se yhdistetään näin. Et siinä on tämän lumihiutaleen toinen vähän pidemmälle menevä asia. Nyt on tietomalli kunnossa, mutta sitten mun täytyy tällä kertaa tehdä tuolle aikadimensiolle pieni temppu, koska mä haluan käsitellä vuotta yhdessä slicerissa. Ja sitä varten mun täytyy muuttaa sen tietotyyppi täältä näin, mutta nyt se on tehty. Se lataa tuon aikadimension tuosta uudestaan. Ja siinä on meillä nyt sitten tietomalli ja taulut näkyy täällä oikealla. Ja sitten me lähdetään rakentamaan raporttia. Me tarvitaan ehkä yksi mittari tai parikin mittaria tässä ensi alkuun, niin mä lisään ne ensin tähän meidän faktatauluun. Mä teen tänne näin. Mä haluan käyntien lukumäärä, se on mun seurattava asia. Ja tätä varten mä teen sitten tämmöisen yksinkertaisen kaavan joka laskee meiltä eri käyntien lukumäärän, mitä meillä tuolla on. Ja mä voin sen vaikka suoraan tähän raportille laittaa ja näin mä saan tietää, että meillä on 260 000 käyntiä tässä raportilla. Ja tehdään toinen tunnusluku tuohon viereen. Me halutaan tapahtumien lukumäärä, koska käynneillä on paljon erilaisia tapahtumia. Mä haluan tietää paljonko niitäkin on. Niin me tehdään uusi mittari sitäkin varten. Ja kirjoitetaan se vielä oikein. Ja otetaan se tapahtumataulusta suoraan niiden erilaisten tapahtumien määrä. Ja me vaihdetaan se sitten tuon käyntien tilalle tuohon. 2 miljoonaa tapahtumaa löytyy meiltä tästä aineistosta. No se on tietysti koko aineisto ja me halutaan ehkä sitten seurata sitä vuosittain, niin me voidaan tehdään tämmöinen vuosivalinta tänne näin ja vedetään se vuosi tuohon
raportille. Tuossa näkyy kaikki vuodet, mitä meillä aineistossa on, ja mä haluan sen oikeastaan tänne ylös tällä tavalla, ja siitä saa aika kätevän tämmöisen painonappula-valinnan ihan parilla asetuksella. Eli me vaihdetaan se tuosta horisontaalimuotoon, ja sitten me sanotaan sille vielä, että ei me tarvita sille headeriä, koska kaikki ymmärtää kyllä, että siinä on vuodesta kyse. Ja vähän voidaan kasvattaa tekstiä. Noin. Nyt me voidaan tässä valita. 2015 on ollut 80 000 käyntiä ja 2016 84 000. Ja koko aineisto näin. Ja no tässähän ei tietysti vielä paljon muuta kuin pelkkä tuo mittari, niin me halutaan ehkä seurata nyt sitten käyntien lukumäärää. Ja tehdään tämmöinen aikasarja seuranta siihen, että miten käynnit kehittyy. Ja otetaan tuosta tuo käyntien lukumäärä, ja se on aika kiva, kun se on nyt tommonen. Haluan juuri tällaisen pylväsdiagrammin siitä. Se voisi tietysti olla jotain muutakin. Katsotaan kohta niitä erilaisia vaihtoehtoja. Mutta otetaan täältä kalenterista tuo vuosi tuohon samaan kuvaan, niin me saadaan vuosittaiset vaihtelut esiin. Nyt se vähän järjestää niitä suuruusjärjestyksiä, järjestetään ne vuosien mukaan ja järjestetään ne vielä niin päin, että uusin on tuolla oikealla. Ja nyt me nähdään käyntien kehitys koko tässä datamassassa. Ja seuraavaksi me voitaisiin haluta porautua sitten tässä käyntien lukumäärässä kuukausitasolle, niin se tapahtuu yksinkertaisesti niin, että me laitetaan tuo kuukausi tuohon seuraavaksi askeleeksi. Ja nyt kun mä laitan porautumisen päälle, niin mä voin vaikka 2016 niin katsoa tässä näin, niin tässä on meillä kuukausittaiset käyntien kehitykset. Tähän voisi olla tosiaan, täältä on helppo vaihtaa näitä, että minkä tyyppinen kuva, jos me halutaan viivakuvaajaa käyttää, niin se käy näin. Tai jos me oikeastaan halutaan sinne datalabelit mukaan, niin saadaan tuosta noin, näkyy paljonko niitä on. Ehkä vielä nopeammin saa käsityksen siitä, että paljonko niitä käyntejä on siellä. Ja tämän jälkeen meitä oikeastaan kiinnostaa myöskin se, että meillä on työntekijöitä, niin paljonko niillä on niitä käyntejä. Ja otetaan taas tuosta, tehdään ihan uusi kuva ja tehdään se nyt tällä kertaa. Tällä kertaa tehdään ihan uusi kuva ja näin. Saadaan tuohon noin sen paikka. Aika tommonen iso me tarvitaan. Me laitetaan sinne toi sama käyntimittari. Niin se näyttää tuon, mutta sen sijaan, että me laitetaan tuohon vuotta, niin me otetaankin työntekijätaulusta, niin otetaan nimi. Niin siinä on meidän työntekijät. Näin. Ja itse asiassa me halutaan järjestää käyntien lukumäärän mukaan, kenellä on eniten. No, tässä me huomataan, että meillä on pikkuinen probleemi, että suunnittelija on tehnyt vähän huonoa työtä. Meillä on etunimi ja sukunimi eri taulussa, eri kentissä me halutaan ne samaan. Niin tehdäänpä tästä lennossa yksi laskennallinen sarake tähän, ja se olkoon sen nimi ja lisätään sitten tässä näin lennossa tämä. Näin. Nyt me saatiin sinne uusi kenttä ja vaihdetaan se tuon tilalle. Noin, nyt meillä on myöskin sukunimi ja etunimi siinä. No nythän meitä oikeastaan kiinnostaa enemmän, että onko nämä lääkäreitä vai hoitajia nämä, niin me tarvitaan vielä tuo ammattiryhmä. Ja me voidaan vetää se tuohon ammattiryhmä tuohon alkuun, ja nyt meillä nähdään sitten täältä lääkäri, hoitaja. Me voidaan tästä klikata, niin nämä elää. Powerbase on tällainen kiva, että ne elää lennossa tässä nämä. Että nähdään heti, että paljonko on lääkäreiden käyntejä verrattuna tähän koko määrään ja hoitajien käyntejä. Ja jos huomasitte tarkkaan, niin meillä on tässä myös porautuminen, että voidaan tuosta sitten avata vaikka hoitajat, niin me nähdään täältä sitten ihan hoitaja kerrallaan voidaan seurata näitä asioita. Eli tässä on nyt tämmöinen ensimmäinen raportti. Ja me voidaan tässä rajata, jos me halutaan esimerkiksi toi vajaa vuosi tuolta pois, että katsotaan vain 3 vuotta, niin näin. Tässä meillä on nyt sitten rajattuna tämä 3 vuotta. Tämä oli nyt sitten käynnit raportti. Ja tämän lisäksi me ehkä haluttaisiin tehdä vähän ulkoasu
muutoksia tähän, koska tämän kuvitteellisen yrityksen värimaailmaan kuuluu se, että käytetään vähän ehkä punaista väriä, niin tehdäänpäs vähän siistimmän näköinen, ettei käytetä näitä oletusvärejä täällä. Ja me vaihdetaan täältä sitten heidän teeman mukainen väri tähän kaavioon, niin saadaan vähän elävyyttä siihen. Tuosta noin. Nyt meillä on sitten yksinkertaista ulkaisumuokkausta. Tähänhän voi käyttää sitten aikaa vaikka kuinka paljon, että säätää niitä värejä haluamakseen, mutta tällä mennään tällä kertaa. Me tehdään toinen raportti tässä lennossa ja tämä on niin kuin sitten diagnoosit, joka on ihan mielenkiintoista analysoitavaa. Tein sen niin, että otin kopion tuosta äskeisestä ja poistan täältä pari asiaa. Näin. Ja me voitaisiin tähän mennä suoraan mennään tuohon vaikka tähän. Otetaan täältä, otetaan vuosivalinta pois. Ja pannaan se vuosi itse asiassa tänne ja tehdään tästä tämmöinen viivakuva. Ja tässä me nähdään nyt, että meillä on eri vuodet päällekkäin ja saadaan vähän vertailtavuutta. Ja vaihdetaan täältä näin, että 2016 saa olla tuo tumma väri ja sitten otetaan tästä vähän vaaleampia värejä sitten näihin muihin niin erotetaan. Eli nythän me voidaan täältä lennossa sitten katsoa 2016 ja 2015, koska on nyt 2 vuoden vertailu sitten, miten eri kuukausina ne käynnit tässä kehittyy. Mutta me halutaan, kun meillä on käynnillä, meillä on kuitenkin jokaisella käynnillä on ensisijainen diagnoosi, niin me halutaankin seurata sitä tässä raportilla, niin sen sijaan, että me käytetään tässä tätä työntekijädimensiota, niin me vaihdetaankin sen tilalle, otetaan ICD-hierarkiasta kenttä. Näin. Ja niin tässä me nähdään nyt sitten saman tien, että paljonko meillä on, otetaan tuohonkin datalabelit päälle, noin niin nähdään määriä. Paljonko meillä on näitä erilaisia diagnoosiryhmiin kuuluvia asioita, ja me voidaan siihen tehdä vielä porautumista. Eli me voidaan mennä vaikka askel kerrallaan katsomaan, että mistä ne diagnoosiryhmistä ne meidän käynnit koostuu. Ja tässä nyt nähdään, että dataa kun katsotaan, niin tuki- ja liikuntaelinsairaudet on siellä ylimmäisenä. Ja jos me valitaan tuosta porautuminen päälle, niin tästä päästään sitten sisään sinne, mitä siellä on. Ja selkäsairaudet siellä on seuraavana. Tai vastaavasti, jos mennään hengityselinsairauksia katsomaan, niin ylähengitysteiden sairauksia tuossa on. Jos mä klikkaan sitä, niin mä näen tuossa noin, että miten juuri tämä diagnoosiryhmä on tässä kehittynyt. Ja nyt mä oon tehnyt tässä reilussa 10 minuutissa pari raporttia ja nyt mä haluan julkaista tämän. Niin se tapahtuu ihan täältä Publish-nappulasta. Ja silloin me ensin tallennetaan se raportti. Siinä menee hetken aikaa, tässä on kuitenkin dataa aika paljon, niin se kestää tässä joitakin sekunteja. Ja me julkaistaan se tonne, mulla on tehty tonne Power BI-portaaliin, on tehty tämmöinen workspace eli työtila tätä raporttia varten. Siellä mä voin määritellä, ketkä kaikki sitä työtilaa pääsee katsomaan ja pystyn sitten myöskin jakamaan sitä tosiaan vaikka nimenomaan oman organisaation sisällä niille henkilöille, keitä tämä asia kiinnostaa. Sillä aikaa, kun se tässä sinne on menossa, niin okei, se tuli saman tien. Niin me mennään tänne Power BI-portaalin puolelle ja nyt se tänne on ilmestynyt juuri se sama raportti. Ja kun mä täällä sitä käytän, tämä on nyt selaimessa, mä en tarvitse enää tätä Power BI desktop-ohjelmaa ja mä voin täällä käyttää tätä raporttia aivan normaalisti. Ja täältä löytyy myöskin tämä diagnoosivälilehti, joka tänne äsken tehtiin. Näin. Ja sitten kun tämä on tehty, niin mä oikeastaan haluan tehdä nyt sitten vielä dashboardin tästä asiasta.
Ja se tapahtuu sillä tavalla, että mä täältä kiinnitän, mä haluan tuosta tuommoisen mittarin. Ja me tehdään tämmöinen webinaari dashboard ja sinne lisätään tuommoinen mittari ja lisätäänpäs tuokin sinne. Mennään tuonne samalle dashboardille se ja sitten voidaan täältä toiselta raportilta ottaa sitten vaikka tämä ja lisätään se sinne. Ja sen jälkeen meillä on täällä dashboard, jota mä voin sitten järjestellä täällä vähäsen. Ja tämmöinen dashboard saatiin nopeasti tehtyä. Ja tähän voi tosiaan dashboardiin voi yhdistää eri raporteilta paljon erilaista tietoa. Ja meillä on nyt tämä demo-osuus on aika lailla tässä käyty läpi. Mulla on vielä yhteenvetona tästä kokonaisuudesta on sitten tuossa yksi kalvo. Ja näytetään se. Eli olen tänään käynyt läpi Power BI:n käyttöä ja modernin automatisoidun tietovaraston käyttöä raportoinnissa. Ja kuten huomasitte, niin raportin tekeminen on aika helppoa ja nopeata. Se on niin tehokasta, että itse asiassa meillä on paljon enemmän aikaa käyttää siihen itse sisältöön ja siihen, että se todella hyödyttää niitä käyttäjiä. Ja jos ajatellaan näitä 4 kysymystä, mitä tässä oli tässä meidän aiheen asettelussa, niin vastaus siihen, miten kerätä, hallita, hyödyntää tietoa automaattisesti, niin uskotaan, että se on tämmöinen moderni automatisoitu tietovarasto. Visualisoinnissa tänä päivänä uskotaan, että Power BI on se oikea ratkaisu. Äsken nähtiin, kuinka helppoa ja nopeata sillä on tehdä asioita. Ja me käytiin vain pintapuolisesti sitä läpi, katsottiin vain muutama visualisointimahdollisuus. Niitähän riittää siellä paljon erilaisia. Ja jos ei ne riitä, niin sitten löytyy vielä paljon custom-visuaaleja, mitä voidaan käyttää. Eri näkymien ja ratkaisujen rakentaminen eri käyttäjäryhmille, niin sitäkin pintaraapaistiin tässä. Voidaan tehdä erilaisia raportteja, eri dashboardeja eri käyttäjille. Voidaan tehdä tietokuutioita, joissa on eri sisältö. Ja sitten voidaan suodattaa dataa. Niin näillä asioilla vastataan tuommoisiin kysymyksiin. Ja viimeisenä kysymyksenä, miten tuottaa laadukkaampia raportteja? No totta kai aina se datan laatu on tärkeä. Mutta sen lisäksi niin tämmöinen ketterä kehittäminen, lähdejärjestelmän riippumattomuus on meidän vastaus siihen. Eli tehdään askel kerrallaan ja otetaan asioita tuotantoon ja katsotaan, mitä seuraavaksi tarvitaan. Tässä ketterän kehittämisen maailmassa on se hyvä puoli, että asiakas voi muuttaa mieltään aika nopeasti, mikä nyt tällä kertaa on tärkeää, jatkaa siitä ja otetaan aina käyttöön sitten uusia asioita. Siinä meillä alkaa olla aika loppupuolella tämä asia käyty läpi. Ja tässä on vielä lopussa mun yhteystiedot. Ja mikäli tämä aihe jätti kysymyksiä auki, niin mielelläni vastaan niihin sähköpostilla tämän jälkeen. Suuret kiitokset ja hyvää päivänjatkoa.